Kuka sä oot? Terve, mä oon Aku Hirviniemi. Miltä susta niinku tuntuu, kun sä et oo ite ehdolla tänä vuonna? Eipä se tunnu juuri miltään. Mitä sulla on tuolla laukussa? No tässä vaiheessa iltaa mä en voi vielä paljastaa tämän salkun sisältöä, mutta sanotaanko näin, että tää liittyy tähän tulevaan iltaan erittäin merkittävällä tavalla. Sulla on upea asu. Mistä toi on kotosi? Se on varastettu. No nyt tää on ihan finaalista. Mä en pakko lopettaa. Gaala 15. syyskuuta alkaen lauantaisin 7:30 Nelosella ja Ruudussa.